tää on se mun viiva nyt. Eikä oikealla jalalla viivaa pitkin, hyvällä jalalla etuperin, oikealla ja sitten vasemmalla. Sitten tulee siksakki, että me hypitään viivalta yli puolelta toiselle. Kans eikä oikealla ja sitten vasemmalla tai päinvastoin. Sitten kolmas on niin viivaa pitkin takaperin. Ja sit kun nämä hypyt lähtee menee, varsinkin etuperin ja takaperin, niin voidaan ottaa hypyllä. Otetaan se polvi mukaan sinne, saada lisää vaikeutta siihen. Sitten kolmas tai neljäs on viivaa pitkin, hypitään vuorotellen kantapää viivalle. Se pitää lähteä teräämään, kuitenkin koko ajan kantapää käy viivalla. Seuraava on, että varpaat käy viivalla. Joudutte kääntää, tulee vahvistaa ne nilkan lihaksia molemmilta puolilta. Sivuttaa kylki edelleen. Mitä? Niin, joo. Sitten se tulee nää sivuttaan. Kylki edellä, vasen oikein. Nyt äsken mä hyppäsin oikein kylki edellä. Näin. Nyt mä hyppään tähän suuntaan. Eli hypitään kylki edellä ja sitten kylki ulospäin. Sitten tulee vaikeampi, mihin tulee kiertokinkat, kiertohypyt. Nyt oli liian kauan kun olet pelannut viimeksi. Niin, tässä me. Askel eteen ja peukalot, kädet suorina ja peukalot osoittaa tuonne takaseinälle. Tästä askel eteen, sama kädet menee taakse ja toinen jalka eteen ja kädet lähtee osoittaa taas taakse. Tästä askel ylös ja toinen. Lähtö askel eteen. Vasen käsi koskettaa oikeata nilkkaa. Ja samalla tämä oikea käsi osoittaa tuonne kattoon ja katto seuraa sitä. Tulee kääntö siihen. Tästä näin. Askel toiseen suuntaan. Oikea käsi alas ja vasen ylös. Etuviistoon. Ja nyt mä painan tämän vasemman kyynärpään tuonne oikeaan nilkkaan. Ja oikea kyynärpää kohti kattoa. Katse seuraa sitä. Ja siitä astun eteen tänne näin. Ja tästä toiseen suuntaan tuonne viistoon. Viedään oikea kyynärpää tuonne vasempaan nilkkaan ja vasen kyynärpää kohti kattoa. Keskelle ja viistoon. Rauhallinen liike, hallittu liike koko ajan. Ja taas tänne toiseen. Tässä on tärkeää. Liikutaan puolelta toiselle silleen, että koko hartiataso pysyy samassa. Ei tule tätä hissiliikettä ylös alas. Ja nyt teidän pitää löytää se asento tai se syvyys, missä te pääsette liikkumaan. Jos olette vielä nuoria ja notkeita, niin jos te pääsette tässä alhaalla, niin tästä näin puolelta toiselle. Rauhallisesti puolelta toiselle. Kokeilkaa 5.
suoraksi eteen. Sitten teette pumppauksia. Tekee 5 tämmöistä pumppausta suoraan eteen. Ja koko ajan pysyy jalka ilmassa. Sitten 5 tänne sivuun. Koko ajan pysyy jalka ylhäällä. Ja 5 tänne taakse. Ja vielä pysyy. Ja 4 on tänne ristiin. Ristiin keskelle. Ristiin keskelle. Takaviisto tonne. Tässä on 5 hyppyä viivaan yli niin nopeasti kuin pääsee. Eteen. Sitten sama sivuttain. Tässä on mulla viiva. Näin. 5. Näitä vaikka teette 50 tai 100. Tämä on teidän oma kroppa, kun on tässä, eikä se ei riko mitään. Jos te aloitatte vaikka teette 50 vähän aikaa, vaikka 2 viikkoa, teette vaikka 2 tai 3 kertaa viikossa tätä, niin sen jälkeen niin 50 ei tunnu enää miltään. Teette 70, teette sitä vähän aikaa, sitten sekään ei tunnu mitään, niin saatte pystyä koko ajan nostamaan, kun teille tulee enemmän voimaa jalkoihin, jaksatte paremmin.